Sen jälkeen käydään säännöt läpi ja... Nyt mun pitää itse asiassa katsoa... Täällä on valmiina sitä kelloa painaa, Junnu. Ei. No niin, ja nyt lähti Leveli Fight Night ensimmäinen Christmas Mayhem suoraan. Ihan hyvin näkyy, ihan hyvin näkyy. Nyt otetaan tuntumaan. No niin, tässä on... Oi! Siellä 71 nopeet kaverit. Oho, päähän potkuu tuli siitä. Oi. Ei tiedä yhtään miten tää päät. Oi, kovia päähän potkuja kyllä nyt. Kunutsevits on selvästi treenannut viime. Oi, nyt enää pelleillä. Ei voi ottaa silmiä hetkeksikään pois. Ei voi, huuhu. On kyllä niin nopeita kavereita. Tää ihan eri kattoo näin. Oi, pysäri leukaa, huuhu. No on kovia noin päähän potkut kyllä tässä. Nopeita kai. Herra kun ehti edes nähdä kun noin tekee. Oi päähän potku taas, kovia potkut. Oho. Oi, toi oli! Misai sungi! Puoltas minuuttia! Oi helppoa, mitä vartalo lyö. Äijät vielä vähän haistelee. Ui, tulekohan tyrmäys? Huhhuh, kun meinaa tuolissa pysyy, kun on niin kova meini. Kova väistelä tää Krestin mies kyllä. Kymmenen sekuntia. Oli jo. Ai oli. Mistä minuutti pyörii? Minuutti pyörii nyt. Joo, anna olla vaan noin ja sit resta. Huhhuh. Kumpi sun mielestä vei? Mun mielestä oli aika tasasta oli, mutta ehkä tämä herra tässä vähän se. Ja toi on kova, kun ne on paljon sääri lottaa, se on kyllä ihan eri juttu. Joo. Jatkuukohan tää samalla taktikoinnilla? Saa nähdä. Yleensä monet ottelijat ne haistelee ekan erän vähän ja sitten ne lähtee myllyttää tokas vaan. Okay. Vähän kattoo etäisyyttä. Ja... Eli nyt tässä tokassa erässä nyt niin kuin lähdetään kunnolla. Simo, eikö se ollut minuutin tauolla? Eli minuutin tauolla. 5 sekuntia avustajat kehästä. Eivät edes hengästyneet, kova no niin, tempo pistä, joku pistä voi. No niin. Ootetaan, että kaverit tulee kehästä. No niin. No niin, kaverit herää. Onks toi matsi livenä hei, vai ollaks me livenä? Mitä? Okei. Okay. Mikä potku. Nyt lähtee Taimaalaan vähän prässäämään. Molemmat vähän.
Intensiivistä on ollut. Mentalisaari kannattaa sinipöksyä. Munille tuli vähän alapuolelle. Tosiaan Rauli Järvinen on meidän tuomari kehässä. Todella kokenut tuomari. Joo, pistä pois. Siellä tuli vähän kippareille hittiä. Tuota, se ei osunut oikeasti päästä. Niin se on monesti, kun sit, noilla on monesti sellaiset kuppimunasuojat. Ja mullakin on käynyt treeneen silleen, että se kupin se terävä kärki on mennyt kivesten sisään. Silleen, ai silleenkin voi käydä. No niin, jatkuu. Oi, mikä pysäri, huhtuu. Se osuu hyvin noin lyönneille, todella hyvin. Tiukka taistelu. Ehkä sinisortsinen tämän tokan erään. Joo, munkin mielestä tuossa lopussa ainakin. En ole ammattituomari, niin en osaa sanoa. Tuo on hyvä pokkontunut tuolin tuonne kehään. Siinä on hyvä chillo. Ja fiksuhan se on. Ei. Tässä ihan jää sanattomaksi. Täytyy kyllä Tapsaa kiittää. Se on ollut täällä aamusta asti vääntämästä settiä pystyyn. Ehdottomasti. No kun sanoit, että me syytetään Tapsaa kaikesta, ei, Tapsa on hoitanut todella hyvin asiat. Kyllä. Very equal fight for 10 internet. Seconds! Ja avustajat kehästä. Taimaalaista aina vähän pyyhkii kulmaan. Ja viimeinen erä, 3 minuuttia. Nyt lähti Taimaalaan hyökkäykseen. Tuo on hyvä toi Kunusevet, se osaa nähdä etäisyyden hyvin, se vaan kävelee pois. Joo, tässä chillistyy, chillin alaisesti. Oi! Oi,
Neo Matrix. Hyvä, noin kulmamiehet huutaa ihan täysin. Jengi innostaa. Meidän ääni ei kuulu ollenkaan, niin tuota mökää. Kaverit on ihan sekuntia jäljellä. Vitsi mitä kova matsi oli. En oikein osaa sanoa, että kumpi voitti. Tosi tiukkaa vääntö oli. Katsotaan mitä sieltä tulee tulokseksi. Ei sun Tapsa meitä tarvi vaihtaa. Tuleeko ne tulokset noin nopeasti? Ne tulee, kato ne tulokset nyt jo. Kuvaa mieluummin sinne kehään. Tää nykii ihan vitusti, kun sä vaihat noit skenejä. Älä vaihan niitä, ellei oo ihan pakko. Mitä? Joo, kuulota vaan. Mene sinne sen mikrofonin kanssa. Onks kanava päällä? Jes, eli otteluvoittaja, sininen kulma, 3-0. Huhhuh.